Korpi Forest ja Taukotorstain, terve. Hei, sellainen ajatus tänään liittyen tähän niin kuin palautumiseen. Eli tauot on hyvä asia niin kuin palautumiseen, mutta siellä niin kuin palautumista on niin kuin myös muunlaista siellä nyt työpäivän aikana kuin pelkät niin kuin nämä tauot. Ja me pystytään yksilönä niin kuin vaikuttamaan tietyn verran tähän meidän omaan niin kuin palautumiseen siellä työpäivän aikana. Sitten jos meillä on siinä niin kuin mukana ehkä meidän tiimi, joku ryhmä tai jopa niin kuin se koko organisaatio, niin meillä on paljon enemmän niin kuin sitä niin kuin vaikuttamisen mahdollisuutta siinä, kun me yhteistyössä niin kuin mietitään sitä, että kuinka sitä palautumista siellä työpäivän niin kuin aikana niin kuin voi tapahtua. Tämmöinen niin kuin, ajatellaan tämmöistä niin kuin palautumisen kulttuuria, niin tämmöisen niin kuin luominen on niin kuin todella tärkeää. Ja kysymys onkin ehkä, tai ajatus onkin, että onko sulla siellä tai teillä siellä tämmöisessä niin kuin organisaatiossa tämmöistä niin kuin palautumisen kulttuuria niin kuin mukana? Vai olisiko semmoinen niin kuin tärkeä ehkä luoda? Tällaisilla ajatuksilla tänään Taukotorstai kiittää. Moi!